Nyt kuulet sadun Bambista ja voit itse seurata sitä kirjastasi. Kun kuulet tämän äänen, kun kuulet tuon äänen, tiedät, että on aika kääntää sivua. Sitten aloitamme. Oli kevät ja metsä oli täynnä elämää ja liikettä. Kaikki puhuivat siitä, mitä oli tapahtunut. Nyt se on tapahtunut! Oletko kuollut sen? Kaukana metsän siimeksessä. Tulkaa katsomaan! Harakka lensi päiväuniaan ottavan pöllön ohi. Herää, ystäväni! Pikkuprinssi on syntynyt! Tule ala kiirehtiä! Pöllö olisi mieluiten halunnut olla kotona ja nukkua koko päivän. Mutta kun hän kuuli uutisen, hän oli täysin hereillä ja lensi heti metsän siimekseen ja sanoi: loppujen lopuksi ei joka päivä synny pikkuprinssiä. Kun eläimet hiljaa lähestyivät suojaisaa paikkaa, he näkivät metsäkauriin poikasen, joka nukkui ylpeän äitinsä vieressä. Äiti töytäisi varovasti pientä poikasta ja kuiskasi: herää, sinä olet saanut vieraita. Poikanen avasi hitaasti uudet silmänsä. Se nousi uusien heiveröisten jalkojensa varaan ja katsoi uteliaana kaikkia eläimiä, jotka olivat tulleet ihailemaan sitä. Iloinen pikku kaniini, jonka nimi oli Rumpali, hyppäsi kaurisäidin luo. Mikä sen nimeksi tulee? Luulen, että annan sille nimeksi Bambi. Bambi! Jaa! No se on varmaan hyvä nimi. Ja sitten eläimet hyppivät ja loikkivat pois ja antoivat pikkuprinssin nukkua. Metsässäkin tip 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 pisarat herkkää kauniina helminä niitylläkin. Tip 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 heinäkuussa kaikista kauneina luontommekin. On myöskin on illan suussa kaikki jo kaikoneet huolemmekin. Poissa on huolet, tip, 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 heinäkuussa kaikista kaunein on luontommekin. Kun kesä tuli, oli Bambi tarpeeksi suuri voidakseen tutkia metsää yhdessä äitinsä kanssa. Tule Bambi, nyt sinun on aika oppia liikkumaan metsässä. Pikkupoikainen liikkui jo tukevammin ja hän seurasi äitiään pois metsiköstä. Hei pikkuprinssi! Kokonainen kuoro ääniä kuului yläpuolelta. Bambi katsoi ylös ja näki pussirotta perheen, joka riippui ylösalaisin hännistään, kuten pussirotilla on tapana. Hän oli aivan ymmällään. Mitä merkillisiä ylösalaisin olevia tyyppejä nämä olivat. Bambi kallisti päätään voidakseen nähdä heidät kunnolla. Aivan läheltä kuului toinen ääni. Hei Bambi! Se oli Rumpali, joka oli tullut syömään apiloita perheensä kanssa. Tule, niin keksitään jotain kivaa! Bambi piti siitä ajatuksesta. Hän halusi mielellään seurata pikkukaniinia ja ravata Rumpalin perässä. Ystävykset tapasivat pian muutamia lintuja, jotka istuivat matalalla puunoksalla. Bambi katseli heitä. Rumpali selitti. Ne ovat lintuja. Sano lintu. Bambi veti syvään henkeä. Lintu. Rumpali hyppi ihastuneena ylös alas. Jipii, jipii, puhuu, pikkuprinssi osaa puhua, jipii. Silloin lensi perhonen ja istui Bambin hännälle. Lintu. Hän sanoi ylpeänä. Rumpali tirskui. Ei se ole lintu. Se on perhonen. Bambi ravisti hämmästyneenä päätään. Sitten hän näki jotain muuta pientä ja värikästä. Hän nuuhkaisi sitä. Perhonen. Rumpali hymyili. Ei Bambi, se on kukkanen, se on kaunis.
Silloin nousi kukkien joukosta ylös jotain mustavalkoista, jossa oli kaksi kirkasta silmää. Kaunis kukkanen, sanoi Bambi. Milloinkaan ei haisunäätä ole kutsuttu niin kauniilla nimellä. Rumpali oli pakahtua naurusta. Ujo haisunäätä vain hymyili. Oi, ei se mitään. Hän saa kutsua minua kukkaseksi, jos hän haluaa. Loppukesästä Bambin äiti vei hänet niitylle. Äiti liikkui hitaasti ja oli tarkkaavainen. Sinun täytyy olla hyvin varovainen täällä niityllä, Bambi. Täällä me olemme suojattomia. Kun äiti näki, ettei mikään vaara uhannut, hän antoi Bambin loikkia vihreällä niityllä. Siellä Bambi näki pienen tyttökauriin ja oli kovin ihmeissään. Hänen nimensä oli Helinä ja heistä tuli pian parhaat ystävät. Eräänä päivänä varhain syksyllä leikki Bambi ystävineen niityllä. Silloin ryntäsi suuri metsäkauris puitten lomitse. Se oli metsän kuningas. Ja hän käski kaikkien juosta heti pois. Kaukaa Bambi kuuli kiväärin laukauksien pelottavan äänen. Kaikki ryntäsivät heti pois etsimään suojaa metsästä. Bambi oli peloissaan. Kun jälleen tuli rauhallista, hän sanoi: Minä en ymmärrä, äiti. Miksi me juoksimme? Bambin äiti piti silmällä niitylle johtavaa polkua ja sanoi: Meidät pelästytti ihminen. Eräänä aamuna, kun Bambi heräsi, oli hyvin kylmää ja hyvin valkoista. Äiti, mitä tämä on? Se on lunta. On tullut talvi. Bambi pujottautui varovasti pensaikosta esille ja vajosi pelästyneenä syvälle pehmeään valkoiseen lumeen. Pikku Vasa nautti lumessa leikkimisestä. Hän tanssi ympäriinsä viileässä ilmassa ja jätti lumeen jälkiä. Rumpali huusi hänelle lähellä olevalta lammelta. Hei Bambi, tule tänne. Tämä ei ole vaarallista. Vesi on kovaa. Kuuntele. Bambi hypähti innoissaan jäätyneelle lammelle. Mutta heti kun hän pääsi jäälle, takajalat pettivät ja hän kaatui. Rumpali nauroi niin, että kyyneleet valuivat. Sinun täytyy pitää huolta kaikista jaloista yhtä aikaa. Bambi räpytteli suuria silmiään, nousi varovasti ja liukui jään yli Rumpalin luo. Kiva vai mitä, Bambi? Heillä oli valtavan hauskaa lammella. Talvikuukaudet kuluivat hitaasti. Ruokaa oli vähän. Ja Bambin äiti kuori tuohta puista, jotta he saivat syödäkseen. Äiti, talvi on niin pitkä. Se tuntuu pitkältä, mutta pian tulee kevät. Lopulta lumi suli. Ja tuli kevät. Pöllö heräsi unestaan ja sanoi: Ei, mutta... Eikö se ole nuori prinssi? Kuinka suureksi sinä olet kasvanut ja kuinka hienot sarvet sinä olet saanut? Pöllö ei ollut ainoa, joka ihaili Bambin uusia sarvia. Myös Helinän mielestä ne olivat hienot. Hän oli myös kasvanut ja hänestä oli tullut nuori kaunis metsäkaurisneito. Hän ja Bambi koskettivat toistensa neniä ja tervehtivät. Pöllö oli yrittänyt varoittaa Bambia siitä, mitä nyt tulisi tapahtumaan, mutta turhaan. Bambi ja Helinä rakastuivat toisiinsa. Pöllön maailma on aina
Muutaman kuukauden kuluttua ihminen tuli takaisin metsään, ja hän toi mukanaan kiväärin ja tulen. Bambi tunsi, että jotain oli hullusti. Hän lähti helinän luota ja meni korkean kallion reunalle. Alhaalla hän näki leiritulen. Kun Bambi seisoi ja katseli, lensi nuotiosta kipinä, joka alkoi palaa ruohikossa, ja tuli levisi nopeasti. Bambi kiirehti varoittamaan helinää ja muita eläimiä. Kaikki pakenivat metsästä, oravat tulivat puistaan, murmelit kiiruhtivat maan alta pois ja linnut lensivät pesistään. Bambi, helinä ja muut eläimet menivät suuren joen yli. Toisella puolella he olivat turvassa, mutta metsä heidän takanaan tuhoutui. Mutta kuten kaikkina muinakin vuosina, tuli kevät takaisin. Vihreä ruoho ja kukat kasvoivat sinnekin, missä tuli oli tehnyt tuhojaan. Oli jälleen elämää ja liikettä. Tällä kertaa pöllö lensi ilmoittamassa suurta uutista. Tulkaa pian kaikki metsän siimekseen! Ja kaikki metsän eläimet kiiruhtivat näkemään, mitä oli tapahtunut. Siellä makasi helinä ja lepäsi ei yhden, vaan kahden vastasyntyneen pienen vasan kanssa. Pöllön suuret keltaiset silmät levisivät hämmästyksestä. Katsokaa, kaksoset, hienoimmat vasat, mitä olen milloinkaan nähnyt. Bambi prinssi voi olla todella ylpeä. Kaniinit ja oravat, pesukarhut ja linnut katsoivat kunnioittavasti. Toinen vasoista nousi heiveröisille pikkujaloilleen ja katsoi pensaikon läpi korkean kallion kielekkeen suuntaan. Siellä seisoi hänen isänsä, Bambi, joka oli nyt metsän kuningas. Eräänä kaunina päivänä, kun tämä nuori prinssi kasvaisi, olisi hänkin kuningas, aivan kuten isänsäkin. Jos käännät kasetin, saat kuulla koko sadun uudelleen, eikä sinun tarvitse kelata nauhaa takaisin.